Tervetuloa kanavalle ja välillä urheilua ja mitä sen ihmeellisempää kuin F1 ja Valtteri Bottas. Tervetuloa Petteri kanavalle. Are you listening? Damn. Joo, morjes, morjes. Täällä taas ollaan. Ja sulla on kovat tiedot siitä, että mitä tulee Bottakselle tapahtumaan vai onko? Viimeisin, mitä mä oon pari päivää sitten lukenut, että hän tekee jatkosopimuksen tuolle Sauberille. Joo, joka tulee olemaan ensi vuonna nimeltään Audi. Ja Joo. se on vuoden sopimus. Ja tiedätkö miksi? Miksi näin tulee ehkä käymään? No, kerropa. Se on semmoinen juttu, että siellä on ne muut ehdokkaat on niin nuoria, ne on 18-20, ja ne ei pysty kehittämään Audille sitä autoa, eli Bottas on 35 muistaakseni, niin hänellä on ihan erilainen mahdollisuus siihen, että hän oikeasti pystyy kehittämään sitä. Ja toisekseen, niin nythän auto on ollut niin surkea, että ei ole ollut voinutkaan pärjätä siellä. Että sehän on ihan mahdottomuus. Nyt tuli 16. Ja tiedätkö muuten, siitä kysynkin äkkiä, niin kuin unohdan, kuinka mones Bottas on tällä hetkellä sarjassa? Kuinka monentena? En tiedä, en ole edes viittinyt seurata sitä asiaa, koska ei mitään Ei. häppöisiä lukuja. Suurin osa ei tiedä. Siellä on 20 osallistujaa. Bottaksen sijoitus on 22. Ei kauheasti henkseleitä kannata heivailla siinä kohtaa. Mutta huomaa, 20 osallistujaa, 22 on Bottaksen sijoitus, 23 vissiin hänen kaverinsa sijoitus ehkä. En mä muista, miten ne menee, mutta miksi näin? Siitä syystä, että Bottakselle ei ole yhtään pistettä, tallikaverille ei ole yhtään pistettä, ja jotkut muut, jotka on käynyt ajamassa siellä niin kuin, vähän niin kuin varakuskina, niin ne on saanut pisteitä, jolloin Bottas ja tallikaveri on jäänyt sinne 20 huonolle puolelle, vaikka sarjassa on vain 20 osallistujaa. Se on aika Niin. metkä juttu. Mutta onhan tämä nyt ylipäätänsä se, että kyllähän faktaa se, että kyllä Bottas on ehtoon puolella formulakuski ja hänen uransa aikana kohtaa tällä hetkellä. Se on totta, joo, ja mä luulen, että hän menee johonkin muuhun sarjaan. Hän menee IndyCarin tai jotain 24 tuntia tai jotain muita ajoja tekemään. Ja sen takia on vaan vuoden sopimus, että ne katsoo, miten se on. Mutta jos se pärjää, oikeasti pärjää ja saa kehitettyä autoa, tätä uutta Audi-tallin autoa, mikä tulee olemaan, niin ties mitä tapahtuu, vaikka saisi yhden Niin, lisää. ja totta kai niin kun hän 35 jo ei sitä saa ikää katsoa, koska Fernando Alonso ajaa vieläkin ja hän on vanhempi. Niin, joo, kyllä. Joo, joo, Ja hän pärjää. Hän ja pärjää, Räikkönen ajoi hän 40-vuotiaana vielä viimeiset. Räikkösen niin, viimeiset oli, joo. oliko se 40 just täyttänyt? Joo, joo ja siis niin kun, ei niin kun kuskissa ei ole mitään vikaa, mutta se, niin kun, että talli on, se on mitä se on. Se on totta, juuri näin. Oletko muuten seurannut tätä? Siis mä tarkoitan, että onko sulla ollut mitään mahdollisuutta katsoa näitä kisoja? Silloin tällöin en ole mitenkään hirveän aktiivisesti alusta loppuun katsonut. Tiedän suunnilleen, mitä siellä on, niin kuin, ketkä taistelee ja mistä. Siellä on hyvin esimerkiksi McLaren on noussut nyt pinnalle tosi hyvin. Ne on kehittänyt sitä autoa. Viimeiset niin kuin, kahdessa vuodessa on niin kuin, tapahtunut tosi paljon, mitä tulee McLaren. Eli Piastri todella hyvin ajanut. Ja Norris todella, siitä hänestä tulee vielä maailmanmestari joku päivä, se me tiedetään aivan varmasti. Ainut pettymys, mikä mulla on se, että se Ferrari ei vieläkään saa sitä. Ferrari ei vieläkään, italialaiset itkee spagettiin ja kaikkea tällä hetkellä, koska he luulevat, että joka vuosi tämä on meidän vuosi. Tämä on meidän vuosi. Alkaa hyvin, mutta sitten siellä tulee joku Verstappen. No nyt on tullut McLaren, mutta mä odotan innolla. Mä odotan innolla sitä, kun Lewis Hamilton siirtyy Ferrarille. Et mitä sitten tapahtuu? Niin, se voi on nähtävissä. Nythän vielä Verstappenin talli on kärjessä, vai ei kun McLarenin taitaa olla tällä hetkellä kärjessä niin kuin tallina, mutta Verstappenin. Tallina, joo. Mitä? Joo. Joo, ja sitten Tallina, joo. kolmantena toi Ferrari tällä hetkellä kaiken Joo. kaikkiaan. Mutta kyllä Mutta mä siellä toivon jo pikkuhiljaa, että Verstappeni joku lähtee haastamaan, ja nyt on hyvin lähtenytkin esimerkiksi Norris haastamaan on. Verstappeni. On totta, joo, ja sitten sehän sai rangaistuksen, kun se
jotakin uhitteli siellä jossain ja sanoi, että lopettaa kohta koko formula kaiken kaikkiaan. Tiedätkö muuten, millaista tienestiä Bottas tekee tällä hetkellä? Siis en tarkkaan lukuun lähes sanomaan, mutta siis onhan nyt Bottas tekee paljon rahaa. Ei siitä ole kyse. Hän tekee tosi paljon rahaa. Hän on yksi suomalaisia parhaimpia urheilijoita, ketä tienaa ulkomailla. On joo, paitsi että Lauri Markkanen tienaa vähän enemmän, se on, onko se 5 vuotta ja 230 Niin, no se nyt dollaria. on ihan ymmärrettävä, mutta hän kyllä Bottas, mä koen, että top vitosen joukko on aivan varmasti Joo, pääsee. tai saattaa olla jopa top kolmosessakin nyt. Mä en tiedä, onko kenelläkään nyt näistä jääkiekkoilijoista kovempaa sopimusta. 10 miljoonaa dollaria on Bottaksen vuosipalkka vieläkin. Ja silloin Se sijoituksia on puolelle ja se taitaa omistaa tätä Lahden Reipasta ja, tai näitä jääkiekkojoukkuetta ja jotain muutakin omistuksia sillä on. pelikanssi. Pelikanssi tarkoitan, entinen silloin Reipas oli se joku ja jalkapallossa oli Reipas Pelikanssi tosiaan, niin muistaakseni sitä se omistaa tai jotain vastaavaa, että se on sieltä. No, joo, siinä on jotain kytköksiä on myös siihen, mutta tosiaan se, mitä nyt, mitä Bottas voi tällä hetkellä mun mielestä tehdä ylipäätänsä, hän ei oikein voi tehdä mitään muuta, mitä hän nyt on koko ajan tehnyt, eli ajaa vaan mahdollisimman hyvin se, että vaikka sä kuin painat sitä kaasua siihen pohjaan, mutta jos se koneisto on semmoinen, mikä se on, että siinä ei riitä se vauhti, ei riitä potku, niin minkäs teet? Joo. Oletko sä kuullut siitä, että siellä on annettu semmoisia rajoituksia noille huipputalleille, että jos sä oot kärkitalli, niin sä et saa niin paljon vaihtaa moottoria tai osia tai muuta tämmöistä. Että se on aika jännä systeemi semmoinen, että sen takia Joo, Verstappen on tippunut. kyllähän se on, mutta kyllähän Verstappen vielä nyt hallitsee ja Red Bullilla on kuitenkin niin kuin, niillä on sitä kapasiteettia ja sitä taitoa koko ajan kehittää heidän omaa autonsa, mutta mä nyt vaan toivoisin, että se Ferrarikin sieltä vähän niin kuin tulisi, mä itse tykkään Ferrarista tosi paljon, niin, olisihan se hieno nähdä, että sieltäkin löytyisi sitä onnistumisia pikkuhiljaa. Olisiko sulla sellainen tilanne, että jos sä saisit valita, että olisiko se joku McLareniin liittyvä auto tai Ferrari, niin silloin sä valitsisit Ferrari, jos sä saisit valita, että kumman auton otat tai jonkun näistä? Mulla on yksi McLaren, mistä mä tykkään tosi paljon, ja se mennään sinne Mika Häkkisen aikaan vuonna 1998-2000. Kaksi McLaren auto, millä he ajoi silloin, niin se oli tosi päähän, siitä ei pääse yli eikä ympäri, mutta kyllä niin kuin Ferrari ja McLaren on ollut aina semmoisia, mistä mä oon tykännyt, mutta ehkä Ferrari Niin nyt tälle aikuiselle. sä puhuit formula-autosta, mutta entäs oikea auto, oikea Ferrari tai No. McLaren. Sehän se on se näyttelijä, se brittinäyttelijä, joka näyttelee niitä hassuja juttuja, tämä mikä noiden tilanteiden mies se nyt onkaan, niin sillähän on ollut, se on parikin semmoista McLarenia ajanut ruttuun 2,5 miljoonaa puntaa maksaa. Niin, no en ole tuota asiaa lähtenyt sen koommin ajattelemaan, mutta. Mutta jos sulla olisi semmoinen, että sulla olisi 2 miljoonan Ferrari ja 2 miljoonan McLareni tarjolla, niin sä ottaisit ilmasti sen Ferrari, tämmöinen Ferrari. Kai se Ferrari pitää ottaa, kai se Ferrari, sehän on aina. Pienestä pitää kaikilla olla Ferrari. Just joo. Hei, kiitoksia kaikille, ketkä on tänne asti jaksanut katsoa. Niin, mulla ei ole, mä en ole seurannut, siis piti kommentoida vielä, mä en ole seurannut formuloita. Ei ole aikoihin ollut semmoista kiinnostusta, kun Räikkönen tippui pois sieltä ja Bottas ei ole pärjännyt, niin ei mua kiinnostanut. Mä kuuntelen ne uutiset, mutta ei muuta. Kiitoksia kaikille. Pistäkää peukkua kanavaa tilaukseen ja kommentoikaa alle. Kaikki kommentit auttaa tätä kanavaa tosi paljon, niin, rohkeasti vaan kommenttia esiin. Toki täytyy silloin olla kirjautuneena, että pystyy kommentoimaan. Tämmöisiä tällä kyllä. Jep. Kiitoksia, moi. Morjes.